Tämä on 10 vinkkiä työnhakuun. 1. Päätä mitä haluat tehdä. Tärkeintä työnhaussa on tietää, mitä oikeasti haluaa tehdä. Aseta itsellesi heti alussa selkeä päämäärä, jota kohden pyrkiä. 2. Määrittele taitosi. Pyri kartoittamaan omat vahvuutesi ja heikkoutesi. Tämä auttaa paitsi kykyjäsi vastaavan työn löytämisessä, niin myös henkilökohtaisten heikkouksien tiedostamisessa. 3. Mieti, miten saavutat haluamasi. Töitä kysellessään kannattaa suosia henkilökohtaista kanssakäymistä. Näin maksimoit todennäköisyytesi tulla muistetuksi. 4. Digitalisoi suoritteesi. Oman työhistorian taltiointi sähköiseen muotoon helpottaa tietoisi käsittelyä ja siirtoa. Tällöin ne ovat myös työnantajasi tavoiteltavissa miltei missä vain. 5. Googlaa itsesi. Työnantajat ovat kiinnostuneita siitä, minkälaisten henkilöiden kanssa ovat tekemisissä. Varmista siis, ettet anna itsestäsi täysin vääränlaista kuvaa. 6. Valitse kanavasi. Suurkin sanoma voi jäädä saavuttamatta, ellet huolehdi näkyvyydestäsi. Netti on pullollaan sosiaalisen median palveluita. Valitse omiin käyttötarkoituksiisi parhaiten sopiva. 7. Verkostoidu. Suhteet ihmisiin luovat kontakteja ja sosiaalisia verkostoja. Työnantajat myös palkkaavat mieluummin ennaltaan tuntemia tyyppejä kuin joitain täysin ventovieraita. 8. Markkinoi itseäsi. Oman pätevyytensä kauppaaminen viestii vahvasta itsetunnosta, mikä on hakijalle aina positiivinen ominaisuus. 9. Hae työtä, josta olet aidosti kiinnostunut. Hakeudu alalle, joka sinua oikeasti kiinnostaa. Työ, josta pitää, motivoi jo itsessään ja saa hakijan asennoitumaan parhaalla mahdollisella tavalla. 10. Valmistaudu työhaastatteluusi. Hyvällä valmentautumisella voit vaikuttaa merkittävästi omaan itsevarmuuteesi sekä sinulle esitettäviin kysymyksiin. Pyri myös olemuksellasi täyttämään se kuva, jonka olet ennalta itsestäsi antanut. Ole rento, ole oma itsesi ja ennen kaikkea muista hymyillä. Hyvin se menee.